Alles kaikki voi tehdä EU-kontrollissa varkat, kaikki just tämmöisiä. Kaikki vaan luulee, että tänne tulee vaan vaara. Joo. Mutta oikeesti kun asuu täällä tietää millaista. Siis jos kysyä muita asukkaat, ei ne täällä pelkää asua. Joo. Se ei munkaan äiti pelkää asukkaat. Mistä johtuu, että porukka luulee, että on vaarallinen alue? Kuuluu niin ja kuuluu kaikenlaisia. Kontossa tehty tätä. Joo. Mut jos asut täällä, niin mun sun teidän pitää mainostaa vähän tätä paikkaa vähän paremmin. Mut siis kyllä tää on likainen paikka tässä. On. Jos verrat esim. Johonkin Kivikkoa tai Kuhkimäkeä. Joo, esim. Johonkin Myllypuro tai jemmitin. Kyllä tää on likainen. Ja kyllä tää on niin. Ja sit kun tääkin on silleen, no melkein Itä-Helsingin vaarallisia paikkoja. Paikka on tää Kontula. Mutta ei se Suomi. Ei se mun no, Suomeen vaan. Ei niin Suomi, ihan on Lepuskikin on kans vaarallinen tällä. Mutta ei täällä ole mitenkään vaikea asua, kyllä täällä pystyy asumaan. Eikö mulkaan ikin tullut sellas, että ei mulla olisi mitään, jotain vaarallista olla täällä. Ei oikein ollut sellas tukkaa olla täällä. Kävi juttu. Joo, ollaan me nähty ikäviä juttuja. Ja ollaan me kuultu kans ikävistä ylös. Kyllä me ollaan nähty, kun me kävellään jossain, katsotaan kun narkkarit vähän piikittää itteensä. Se olisi just niinku kallio tehty, missä kaikki narkkarit käy piikittää. Niin, niin. Siellä lyö kaikki piikit suoraan ja puuhun. Ja... Sitten se on se puu, missä ne... Miten varmaankaan haluaa mennä hengailla, kun siellä on niitä porukkoja. Kyllä me ollaan siellä grillattu, ei se ollut mitenkään vaan. No, millä sä grillasit siellä? No eikö ton mennä ollut siellä grillaamassa? En mä tiedä, mutta sanoin, että säkin olit äsken. Ja mä sanoin, no niin, mutta on sielläkin friendit ollut siellä grillaamassa. Yeah. Mutta tää on se positiivin paikka, missä te haluatte olla. Tässä on Mellumäessä ja Kalliolla. Niin, tässä on Mellumäessä. Joo. Mellumäen ja Kalliolla. Joo. Just tämmöisessä paikassa, missä aurinko paistaa päälle. Joo. Okei. Teillä on tärkeää, että aurinko paistaa, mutta... Niin. Olisiko on tullut paras paras, koska onko kaikki? Kaikki ottais tästä. Hyvin paikka ainakin varmaan toi Nuta, se. Miksi Nuta? Niin, totta, sama. Mulla miks ehkä Nuta? En mä tiedä. Nuta, siellä on aina hauskaa tekemistä niin. Ja siellä on kivat ohjaajat. Niin siellä pystyy pyytämään muita kavereita sinne mukaan. Kaikki niinku tietää Kontulassa asuvat, että missä se on. Niin sit se on niinku kivaa mennä sinne muiden kanssa. Ja sit mä tykkään myös Kontulan kentästä, koska sekin on semmonen just paikka, minkä kaikki melkein tietää. Niin sit sinne voi mennä kavereiden kanssa. No en mä tiedä. No sit ehkä mitä mä vihaan eniten Kontulassa. Tai... Ai huonoin paikka. No ehkä Ostari. Mut se on... No ehkä vaan sen takia, koska siellä on aika paljon juoppoja. Ja sit se ei oo niinku niin kiva semmonen lapsille semmonen alue. Mutta no se on... En mä tiedä. Niin. Mikä on sun? No just kans toi Ostari. Mikäs fiilikset teillä on niinku niistä juovoista ja... No sillain, no se on Ostari, et kyllä mä ymmärrän miksi siellä on niitä, mut sit en mä tiedä, se ei oo kivaa hirveesti ainakaan pienenä kun täällä asuu, niin sit voi alkaa pelkäämään niitä, vaikka ei ne oikeesti tee välttis mitään pahaa, niin se on sillain huono juttu. Mm. Entäs mikä olisi niinku unelmaa Kontula, et mitä haluaisi muuttaa Kontulasta? No... Varmaan just, että ei olisi niin paljon mitään baareja täällä niin kuin yhdessä paikkaa tollain vierekkäin. Ja sitten, et, tai jos olisi niin, että niihin menisi vähän myöhempää ihmisiä, koska niitä on nytkin päivälläkin, että se ei ole niin kivaa. Sillain. Ja sitten ehkä vähän siistimpää voisi olla, mutta ei se nyt ole niin iso asia. Mut onko sillä väliä, että mihin kellonaika liikui Kontulassa? Et? Kyllä mä uskon. En mä ainakaan itse liikkuisi liian myöhään Kontulassa, että se siellä voi nyt vähän tapahtua melkein mitä. Aika Kontulasta. Kontulan kenttä. Siellä voi urheilla ja saa paistaa aurinko hyvin kesässä. Minkälaiset fiilikset sulla on niin tästä? Siellä. No, en mä nyt osaa oikein sanoa mitkä fiilikset, mutta hyvät. No niin, cool. Entäs mikä on sellainen paikka, mistä te haluaisi olla enemmän? Kontula-Ostari varmaan, kun siellä pyörii niitä juopoja, kaikki huumetyyppejä ja tollasia. Sanoisi vielä kerran, niin miksi ne häiritsee, no, mikä fiilikset ne herättää? Koska ne tulee jotain riahua sinne ja sitten herättää kaikkia mummoja, että meistä tulee tollasia ja sitten meitä ei uskota niin. Okei. Yes. No, Kontula kenttä on hyvä paikka, kun siellä voi urheilla ja tehdä melkein mitä vaan ja
No, Kontula Ostarille ei ole välillä kiva, kun siellä liikkuu vähän epämääräistä porukkaa. Minkälaiset tunteet nämä? Mitä? Nämä epämääräiset porukkaa herättää? No, ne saattaa olla välillä vähän sellaisia pelottavia, jos ne alkaa uhkailla tai jotain semmoista. Yes. Kiitos. No, mä laittaisin Kontulaa enemmän värejä ja kaikkea, kasvillisuutta ja kaikkea tollaista. Sitten siellä olisi vähän parempi olla tai kivempaa. Näyttäisi mukavalta. Yes. No, mä haluaisin tuon Kessamäen sinne se skeittirampi nopeammin. Kun se tulee vielä vuosi, niin se tulee vasta. Mä haluaisin se nopeammin tänne. Mikä oli sun lempipaikka ja mikä oli huonoin paikka? Kontulakenttä tai just kaikki missä on korit. Esim. Tuolla Kontula-alaasteella ja sitten Vesala-kentällä. Ja sitten Ostari on varmaan huono paikka. Mitäs fiilikset sulla on näistä paikoista? Ai, Ostarista? Joo. En mä tiedä, se on silleen vähän huono. Kaikki hengaa siellä. Ja mikä olisi unelmaa Kontula? Mä tiedän, että sitä sinne rakennetaan sitä uutta tai joten uudistettaisiin. Minkä siis Ostari? Niin. Okay. Yes. Kiitos tosi paljon. Kuta on niin kiva paikka. Se on Kalle, Kalle kova jätkä. Niin, se on Kalle, se on se aina leijon, kun sä oot toista. Ostari oli nyt. Niin, et Ostari on, tiedätkö, niin kuin niin lähellä. Ja koulu on lähellä. Ja niin. Mut onko se joku tietty paikka, mistä niin kuin tykkäät ja on muistot ja joku tarina takana? Toi asiakaspuisto. Se puisto. Joo. Mitä siellä on parasta? Siellä voi vaan olla. Cool. Jos pitäisi kuvailla Kontula yhden muutamalla sanalla, mitä? En mäkään tiedä. Onko jotain, mitä haluaisi muuttaa, kehittää? Vähemmän näitä baareja olisi hyvä. Koska illalla, kun täällä kävelee yksi koti, niin sit noi huutelee aina tuolta baareista kaikkea. Niin se on. Kuvailisit Kontula muutamalla sanalla tai yhdellä sanalla. Joo. Mitä se olisi? Tämä on niinku sellainen paikka, mitä yleensä niinku ihmiset tulee. Et joku ihmiset ei ole käynyt täällä ja sit niinku ne puhuu tästä oikeasti pahaa. Mutta sun mielestä kiva paikka asua. Niin, asut itse täällä? Joo. Mistä päin? Mä asun Ostarin vielä. Mikä on sun paras paikka Kontula-alueessa? No, mä en itse asiassa osaa sanoa, kun mä pyörin niin paljon vähän kaikkea. Mä en ole ikinä oikein ajatellut tuota. Täällä on oikeasti tosi paljon lähellä kaikkea, että niin tosi paljon mahdollisuuksia tehdä eri asioita. Onko se jotain paikoita, joka tuo ikäviä? No, periaatteessa ei silleen. Mulla ei, niin kuin, mä ei ahdista olla täällä mitään. Tietenkin joku voi ajatella, että joku Ostari, se on tosi paljon baareja kaikkea ja kännyläisiä näin, mutta jos sä oot tottunut siihen, niin ei siinä niin kuin mitään. Ja niin. Niitä on ihan yhtä paljon kuin jossain muualla. Minkä ikäinen se on? Yes. Kiitos tosi paljon.